Se on sieltä toinen juttu ensin, mut kai se olisi siirtyä suoraan pääluotaväliin, eli ei ole saman legacy. Tää sulla on. No onko Vesa nyt iloinen? Sanotaan, että aika paljon iloisempi kuin minuutti sitten. 3 vuoden takuu. Otetaanko sellainen tuotekatsaus, kun saat sen pois sieltä kääreistä? On siis leveämpi malli. Legacy. Toinen taitaa olla SL. Koska mulla on iso jalka, niin mun tarvii olla leveä lauta. Huomatkaa, Rocker Concave toteutus, eli aivan keskellä mennään aivan syvemmälle ja että kuitenkin kannetaan läpi puuterin, niin konkeivit korostuu täällä laudan etu- ja takaosassa. Otetaanpas vielä sellainen lähikuva tästä. Wow. Never summer. Kohta kyllä on kesä, mutta niin se näyttää. Tää oli jäätävä jätkä kyllä. Päästään siis niinku... Ei painava tai muuta, mutta aika iso. Jopa leveämpi kuin ajattelin, mutta ei se haittaa. Se on ainakin tohon putskuhommaan, niin on kyllä ihan oma lukuunsa tämä lauta. Nänänänänänänänän.